Kuule, Pinja, sähän olit perehtynyt näihin seurakuntavaaleihin. Joo. Kuule, kun mä etsin tässä nyt tietoa näistä vaaleista ja täällä on nyt niinku lukee sille, että 2 eri vaalia. Siis mitä? Eikö meillä ollut vaan se yksi vaali? Joo. Tässä nyt kerrotaan 2. Mm. Eikö se ollut vaan yksi? No joo, mutta me kuultaan seurakuntayhtymään, niin sen takia täällä on 2 eri vaalit. Ajaa, okei. Mutta mua jäi nyt vaivaamaan, että mitä eroa näillä on? Mä en itsekään tiedä, mä voin etsiä netistä. No etipä, joo. Okei, siis nyt mä löysin. Jep. Yhteinen kirkkovaltuuston seurakuntayhtymän ylinpäättävä elin. Joo. Se päättää veroprosenteista, tilinpäätöksistä ja talousarvioista. Joo. Sekä rakennushankkeista ja hautapaikkamaksuista. Oho, mut sitten seurakuntaneuvosto päättää seurakuntaan liittyvistä asioista. Okei, seurakuntaan liittyvistä. No, joo. Mutta tämähän kuulostaa ihan järkevältä. Jep. Mä alan päästä jyvälle. Hei, mennään yhdessä. Jep. Äänestämään. Mennään. Yes. Mahtavaa. Hei, milloin nämä oli muuten? Marraskuussa, eikö niin? Joo. Isänpäivän viikonlopun jälkeen. Ai.